Eli siinä Tervetuloa on uuden videon pariin. mangoa Tällaista ihmeellistä ja juomaa. sitten sellaisia pikkupalleroita. Mango drink with basil seed. No niin, maistetaan. Tässä on sitten sellaisia pallereita. Näette varmaan. Aika hyvä. Maistuu aika vähän toi mango. Pallerissa on sellainen kuori, sellainen kerros, sanotaanko niin. Mä voin yrittää näyttää teille sen kerroksen. Kaadetaan tähän. Jotta on ihan vähän se sitä. Noin, tuli 2. Laitetaan tähän ja sitten ottakaa. Mä sain vähän nosta. Te näette sitä juttua. No, aika hyvä. Se pitää olla arvio. Todella hyvä makuinen. Mutta ei paras. Tää ei oo ihan paras, mutta tää on virkistävä. Todella virkistävä. Niin mun varmaan pitää antaa tälle arvosanaksi. Jos tässä saa käyttää koenumeroita, niin 9 miikka kautta 10. Niinku, ei siellä 9 miikka, vaan oikeastaan kyllä tämä annan tälle 9. 9. Pelkkä 9. 9 kautta 10. No, se olisi te saatte nähdä aika monikin maisteluvideoita varmaan. No, siihen asti se ois moro.